Tervetuloa mun sadan subaan spesiaaliin. Nyt te ihmettelette, Joona, miksi sulla on paita päässä. Sen takia, että... Bam! Kuten näette, värsin mun hiukset tällaiseksi vaaleeksi. Näyttää ihan hyvältä, jos multa kysyy. Tää nyt ei oo mikään ihan maailman ihmeellisen Saran Subain spesiaali. Ajattelin muutenkin tehdä tän. Mun ensimmäinen Saran Subain spesiaali idea oli, että kerron minkälaisia mun videot oli ennen kuin mä aloin suomalaisen tubettamisen. Voin silti tehdä sen video ja näyttää teille niitä mun käymäisiä enkunkielisiä videoita. Voitte voittaa tän paidan. Jos mä saan 1 000 000 subaa ja huomiseen mennessä, niin joku saa tän paidan ilmattaks. Jep. Tuossa on joku auto käynnissä. Niin. Näyttää kyllä ihan kuitenkin hyvältä. Ainakin mun mielestä näyttää se kaivalta. Mut siis, se video oli siinä. Nähdään ensi videossa. Moro!